Tervetuloa kaikille Interspodin pariin. Puhutaan tänään Kostovskin Petrin kanssa sarjayhdistelijöistä. Ja minun nimi on tietysti Joonas Korkiakoski. Petri, aloitetaan ihan ylätasolta niin sanotusti. Lähdetään sieltä liikkeelle. Mitä sulle tulee mieleen ensimmäisenä termistä sarjayhdistelijä? No sehän on terminä itse asiassa jo aika, silleen se kertoo aika paljon se sarjayhdistelijän nimi. Ehkä se on mun mielestä vähän sanotaan epäoptimaalinen, mutta mulla tulee mieleen yhtiö, joka allokoi käytännössä kaikki pääomansa yritysjärjestelyihin ja pyrkii näin luomaan arvoa. Tätä kautta mulla tulee myös väistämättä tästä ajatusmallista mieleen korolle-ilmiö, mikä näissä on merkittävä arvon luoja. Mitäs sulla? No, hyvinkin samankaltaisia asioita. Ehkä jos lähtee vähän jopa saivarrelle liikkeelle, niin tuosta sarjayhdistelijä nimestä itsessään tulee jopa vähän semmoinen joka paikkaa hosuva toimija mieleen, joka tekee nimenomaan vain niitä yritysostoja niiden tekemisen ilosta. Mutta niin kuin sanoitkin, että kun pikkusen mennään sinne pintaa syvemmälle, niin sieltä tulee sitten erilaisia elementtejä tuohon itse toimintamalliin liittyen, jotka ehkä minun mielestä paremmin kääntyisi englanninkieliseksi sanaksi compounder, kun sarjayhdistelijä, eli puhutaan ikään kuin jatkuvasta parantamisesta usealla eri liiketoimintamallin osa-alueella, eikä niinkään vain niistä yritysostoista, mutta se nimenomaan ehkä kulminoituu tai ensisijaisesti kulminoituu siihen yritysostoon tuo toimintamalli, ja kun puhun useasta eri osa-alueesta, niin tarkoitan myös henkilöstöä yhtenä niistä. Mutta lähdetään vähän tarkemmin perkaamaan sitten tuota, että mitä kaikkea siellä pinnan alla oikeasti on, ja lähdetään vaikka liikkeelle siitä, että minkälaisia erilaisia olomuotoja, käytetään nyt sitä termiä sarjayhdistelijä, kun se meidänkin kiele on jo jollain tavalla vakkiintunut, niin minkälaisia erilaisia sarjayhdistelijöitä oikeastaan on olemassa. Mä voisin vaikka itse ensimmäisenä aloittaa. Me ei olla varsinaisesti mitään jaottelua sinun kanssa aikaisemmin tehtykään, mutta englanninkielisessä kirjallisuudessa on tullut vastaan tämmöinen aika hyväksikin luettava nelikenttä. On käytännössä siis jaettu tämmöisiin roll-up-yhtiöihin, platformeihin, akkumulaattoreihin ja sitten holding-yhtiöihin. Ja jos lähtee sieltä roll-upista liikkeelle, niin ne on tämmöisiä, ehkä konsolidaattori voisi olla hyvä nimitys, eli käytännössä yhtiöitä, jotka toimii yhdessä nimenomaisessa vertikaalissa ja siellä operoi, tekee siellä sen sisällä yritysostoja, kehittää niitä ostettuja liiketoimintoja tyypillisesti hyvin pitkäjänteisesti, mutta se keskeinen nimittävä tekijä on nimenomaan se, että ollaan siinä yhdessä toimialassa, joko useammassa arvoketjuosassa tai sitten vain siinä yhdessä yksittäisessä funktiossa kiinni. Joo, nämä on mun mielestä niin kuin, jos mietitään sitä, kun tuossa puhuttiin vähän, mitä tuo sarjayhdistelijätermi niin kuin ylätasolla, että se on niin kuin ylätasolla aika selkeä, mutta sitten siihen liittyy paljon semmoista niin kuin, syvällisempää liiketoimintamalliin liittyviä elementtejä. Mutta sitten tavallaan, niin kun se miettii roll-upia, niin periaatteessa ylätasollahan joku yhtiö, joka vaan konsolidoi sitä omaa toimialansa, niin siinähän on niin kuin ylätasolla hyvin samoja elementtejä. Mennään vähän myöhemmin siihen, että miten ne sit niinku eroaa kuitenkin toisistaan. Mut jos käydään ensiksi näitä erilaisia sarjayhdistelijöitä, niin seuraava varmaan on sitten nämä platformit. Eli nämähän on käytännössä, miten itse katson, toimii esimerkiksi eri osissa tai useassa osassa arvoketjussa ja se käytännössä mahdollistaa sen, että sulla on niin kuin useampi tukijalka, jonka päällä sä voit sitten tavallaan tehdä roll-up-maisesti yritysostoja. Eli ikään kuin, jos roll-up toimii yhdellä sylinterillä, niin tässä on sitten useampi rinnakkain, ja totta kai se sitten tuo paljon enemmän yritysostoille mahdollisuuksia, kun toimit usealla eri osa-alueella. Kyllä, nimenomaan ehkä siinä, jos eroavaisuuksiin mennään jo tässä vaiheessa, niin platformin ja roll-upin välillä se keskeisin ero on nimenomaan siinä pitkän aikavälin kasvumahdollisuuksissa, eli kun olet yhdessä vertikaalissa kiinni tai yhdessä
toimialassa, teollisuuden alassa, niin se on vaan väistämätöntä, että jossain kohti tulee se raja vastaan, jossa pystytään tai jonka jälkeen arvoa luovien, järkevien ja laadulliset kriteerit täyttävien yritysosteen tekeminen on haastavaa ja jos ei jopa mahdotonta. Mutta sitten kun ollaan tässä platform- tai akkumulator-maailmassa, niin se avaruus, jossa toimitaan, on huomattavasti laajempi ja pystytään ikään kuin sen liiketoimintamallin toimialan riippumattomuutta hyödyntämään paremmin. Ja tässä yhteydessä on ehkä hyvä ymmärtää se, että vaikka niiden mahdollisuuksien joukko on lähtökohtaisesti runsas, niin se ei silti tarkoita, että tämän tyyppiset toimijat niihin kaikkiin tarttuisi, vaan kyllä siellä edelleen ollaan sen oman ydinosaamisalueen sisällä, mutta se vaihtoehtojen joukko, jossa pystytään olemaan ikäänkö sen sisällä, niin on vain huomattavasti suurempi, ja sitä kautta ne pääoman uudelleenallokoitin mahdollisuudet on leviämpiä, niin sanotusti. Juurikin näin. Sitten jos mietitään akkumulaattoreja, niin täytyy sanoa, että kun tutustun näihin, niin mä aloin miettiä sillä, että onko tässä niin kuin isoa eroa platformiin nähden. Mun mielestä tämä on ehkä vaan niin kuin isomman mittakaavan platformyhtiö, ja mun mielestä selkeitä eroavaisuuksia näistä on vaikea löytää, tai niin kuin selkeästi semmoista, mikä sitten rajaisi selkeästi toisen akkumulaattoriksi, toisen platformiksi, niin mä en ehkä näe sitä. Mun mielestä tämä on vähän niin kuin teennäinen jaottelu, vai miten sä itse näet? Joo, mä on justiinsa samaa mieltä, koska se toimintamallin perusideologiahan on molemmissa hyvin samanlainen, ja itse asiassa nämä hyvin tiivistitkin oikeastaan se ero, mikä sitä ehkä tulee, ja se on se koko luokka, että kun mennään oikeasti useampaan miljardiin, jopa kymmeniin miljardeihin, mitä esimerkiksi Pohjois-Amerikassa on menty, niin silloin ollaan ehkä siellä tuon kategorian yläpäässä, mutta tuo on niin kuin sanoitkin, niin teennäinen tai näennäinen kategorisointi, niin ehkä näillä saatesanoilla voidaankin puhua oikeastaan kolmesta erityyppisestä sarjayhdistelijästä, eikä niinkään neljästä, niin kuin alkuun annettiin ymmärtää, mutta on täysin samaa mieltä. Joo, kanssa. Justiinsa näin. No sittenhän meillä jää nämä holding-yhtiöt, ja tämähän on tavallaan hyvin vanha toimintamalli. Periaatteessa Warren Buffettillahan on holding-yhtiö, ja siinä on niin kuin ylätasolla samanlaisia ajatuksia kuin mitä näissä sarjayhdistelijöissä. Eli keskeinen on tavallaan se, että niiden omistettujen liiketoimintojen kassavirtoja allokoidaan uusiin yritysostoihin ja sitä kautta luodaan arvoa. Ehkä nyt holding-yhtiöissä tavallaan, miten selkeiten voisi erotella, on se, että siellä voi olla, niin holding-yhtiöä voi omistaa mitä tahansa liiketoimintoja, ja niillä ei välttämättä ole niin kuin tuon taivaallista synergiaa keskenään, ja ne voi olla niin kuin ihan eri toimialoilta, ja se ideana vaan omistaa yhtiöitä, mutta se tavallaan niin kuin rajoittuu siihen, ja sitten niin kuin kun se sarjayhdistelijä on paljon muutakin kuin omistaa yhtiöitä, siinä on tiettyjä logiikoita, niin se ero tulee ehkä enemmän sitä kautta. Kyllä, nimenomaan justiinsa näin. Ja jos sitä ihan puhasta arvonluontia vielä sijoitusyhtiömaailmassa miettii, niin sehän tulee enemmänkin sieltä hallitustyöskentelyn kautta, kun taas sitten tässä oikean sarjayhdistelijän mallissa se tulee niiden liiketoimintojen ikään kuin yhtenäisen kehittämisen tai parhaiden käytäntöjen jakamisen kautta ja sitten tietysti myös sieltä ihan konsernialustasta tulevista funktioista, jotka voi olla esimerkiksi strategiseen suunnitteluun, yritysosto-osaamiseen liittyvää tukia tai ihan talous- ja HR-puoleen liittyviä asioita. Ja sitten taas ehkä siellä roll-up-maailmassa tai konsolidaattorin maailmassa haetaan myös operatiivisia synergioita eri tavalla, mitä sarjayhdistelijät hakee. Että me ei ehkä sitä vielä sivuttukaan, mutta varmaan puhutaan integraatioista ja synergiahakuisuudesta enemmän tuossa myöhemmässä vaiheessa, mutta tuommoisena pienenä ensipurasuna ehkä tässä vaiheessa se kommentti noihin liittyen. Just näin. Mennäänkö sitten pääoman allokointiin ja arvon luontiin. Miten nämä siis käytännössä luo arvoa nämä sarjayhdistelijät? Joo, mennään vaan. Ehkä ensiksi olisi hyvä muutama sana sanoa ihan arvonluonnin
matematiikasta, että monesti ajatellaan, että arvoa on osakekohtaisen tuloksen kasvu, mutta ehkä se antaa vähän väärän kuvan välillä siitä arvollisesta, että miten itse arvollani näen ja miten, mikä minun mielestä on myös oikea tapa sitä katsoa, niin on nimenomaan pääoman tuoton kautta. Eli toisin sanoen kasvuhan luo itsessään arvoa vain silloin, kun siihen tai kasvun aikaansaamiseksi tehdyt investoinnit tuottaa enemmän kuin sen investoinnin rahoittaminen, eli kun pääoman marginaalituotto on pääoman tuottovaihetta korkeampi. Monimutkaisesti se liitetty asia, mutta ehkä se kuulijoille kuitenkin aukesi. Ja tästä päästään sitten siihen, että kun sarjayhdistelijä luo ikään kuin, tai kun sarjayhdistelijät tyypillisesti omistaa semmoisia liiketoimintoja, jotka on omissa nitseissään aika vahvoja, ne on pieniä, mutta niillä on tyypillisesti joku kilpailuedun lähe, joka mahdollistaa sen, että ne pystyy tekemään vahvaa kassavirtaa ja niille olemassa oleville omaisuuserille myös korkeaa pääomantuottoa. Ja kun nämä liiketoiminnat sitten tuodaan sarjayhdistelijän alle, niin sarjayhdistelijässä itsessäänhän on se rakenne näiden kassavirtojen uudelleen allokoimiselle. Ja tästä päästään sitten siihen, että kun näitä kassavirtoja pystytään allokoimaan pääoman tuottavaa, että korkeammalla tuotolla, niin siitä tulee se sarjayhdistelijän arvonluonnin moottori ikään kuin. Se on just näin. Ja mun mielestä se, mikä tässä niin kuin toimintamallissa on kaikista hienointa, on että ainahan puhutaan, tai hyvin paljon puhutaan siitä, että yhtiöt, joille ei ole mielikuvitusta, niin alkaa jakaa osinkoa, kun ei pysty enää sijoittamaan siihen omaan liiketoimintaansa sitä liiketoiminnan kassavirtaa. Ja no, jos et sä pysty investoimaan, niin tavallaan ennen pitkään sun kasvukin tyssää ja sit susta tulee, Vepu sanoi, mörniä. Niin näähän on tavallaan, nämä yhtiöt on ratkaissut sen sillä, että ne käytännössä allokoi ne kaikki, siis valtaosan pääomista yritysostoihin. Ja kun nämä toimii, no ensinnäkin toimialoilla, missä on usein paljon pieniä yhtiöitä, eli sulla on ostettavaa, mutta sitten tavallaan tässä platformallissa, kun sä pystyt laajentamaan sitä sun pelikenttää periaatteessa hyvin pitkään, niin tavallaan ei ole nähtävissä sitä tilannetta, että sulla ei olisi enää niitä kasvumahdollisuuksia. Totta kai aina pitää olla tarkka sen suhteen, että mitä ostaa, ja laadulliset kriteerit pitää toimia, mutta että kyllä se hyvin pitkään pystyt jatkaa sitä pääoman allokointia. Ja jos sä sen teet onnistuneesti, niin silloin se korolle ilmiö toimii aika kauniisti. Kyllä, justiinsa näin. Se korkua korolle ilmiö on tosi, tosi hyvä pointti, tai mihin tämä toimintamalli tai oikeastaan pääoman allokoinnin voi oikeastaan kulminoijakin tosi hyvin, että jos pystyt onnistuneesti sitä oletettavasti ajan yli kasvavaa vapaata kassavirtaa uudelleen allokoimaan, niin se lopputulos on aika kauniskin sitten siellä yliajan häämöttävässä määränpäässä. Tuohon ostokohteiden lukumäärään tai yritysostomahdollisuuksiin liittyen, niin yksi ehkä kritiikki tai tämmöinen poikkiteloinen kommentti, mitä useasti kuullaan, niin on se, että onko ostettavaa oikeasti niin paljon, että tätä toimintaa pystytään ajan yli kasvattamaan arvoa luovalla tavalla ja no, arvoa luovalla tavalla on ehkä se paras ilmaisu. Miten sinä näet esimerkiksi vaikka suomalaisen elinkeinoelämän rakenteen? Tarjoaako se riittävästi tilaa sarjayhdistelijöille toimia? No, yksinkertaisesti kyllä. Meidän elinkeinoelämä on niin kuin koostuu hyvin suuresta joukosta pieniä yhtiöitä. Mm-hmm. Ja sitten vielä kun tähän yhdistää sen, että millainen meidän väestörakenne on, niin siellä on ennemmin nämä omistajat on niin kuin eläköitymässä kuin tavallaan uransa alkupäässä ja täynnä intoa ja vauhtia ja uraa jäljellä. Eli sinänsä jo tämmöiset tekijät mahdollistaa sen, että siellä on paljon ostettavaa. Ja sitten kun tämän yhdistää siihen, että ei vaan tavallaan konsolidoida sitä yhtä tavallaan pientä osaa arvoketjusta,
Ja oikeastaan sitten myös osahan on tehnyt niin, että se ei tarvitse olla pelkästään Suomessa, vaan se voi olla vaikka Pohjoismaiden mittakaavassa ja näin, niin kuin tuossa taisin mainitakin jo, niin sille vaikea nähdä, että tulisi kasvuraja tätä kautta vastaan. Juuri näin. Me on täysin samaa mieltä. Valtaosa jo pelkästään suomalaisista pienistä ja keskisuurista yhtiöistä on nimenomaan noiden suurten sukupolvien edustajien perustamia, ja se on vain raaka biologinen fakta, että siellä eläkeiät tulee pikkuhiljaa vastaan, ja se on taas raaka matemaattinen fakta, että omasta suvusta ei kaikille suurimmalle osallekaan löydy jatkajia, niin tähän yhtälöön sarjayhdistäjien tarjoama omistajien malli tarjoaa aika mielenkiintoisen vaihtoehto, ja sitten vielä kun siihen yhdistetään se, että niin kuin sinäkin sanoit alussa, että tai puolivälissä ehkä tätä tämänhetkistä aikajannaa, että ne liiketoimet, mitä omistetaan, niin on aika pieniä, ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että esimerkiksi pääomasijoittajat ei ole niistä kiinnostuneita, ja välttämättä kaikki teolliset ostajatkaan ja omistajatkaan ei ole niistä sitten kiinnostuneita, niin kyllä se aika runsaasti ostokohteita tarjoaa tuo rakenne. Mutta jatketaan vielä pääoman allokoinnin parissa. Miten sinä kuvailisit tyypillisesti tai tyypillistä sarjayhdistelijän yritysostoprosessia? Mitkä siellä on ehkä semmoisia keskeisiä asioita, mitä painotetaan, minkälaisia kriteereitä yritysostoissa haetaan ynnä muuta? Mieleen tulee niin kuin hyvin paljon erilaisia elementtejä, mutta jos miettii tavallaan siitä, että mikä tässä on keskeistä tässä mallissa, niin kuin sä sanoit, että tavallaan niin kuin pääoman tuotto on korkeampi kuin pääoman kustannus. Ja jos sitä pääoman tuottoa kautta lähdetään, miten sitä niin kuin maksimoidaan, niin esimerkiksi pääoman kevyt liiketoimintamalli siinä ostettavalla kohteella, semmoinen liiketoimintamalli, joka ei siis sido vaikka käyttöpääoma ihan tolkuttomasti tai ei vaadi ihan älyttömän suuria investointeja koneisiin ja laitteisiin, koska näähän tunnetusti sitoo pääomaa. Sitten toisaalta pitäisi olla niin kuin vähintäänkin hyvä kannattavuus yleisesti siinä liiketoiminnassa. Ja sitten totta kai, jos mietitään sitä, että sä sarjayhdistelijänä allokoit sitä sun omistamien liiketoimintojen kassavirtaa, niin huomattavasti paremman vauhdin sä saat yllä, jos se liiketoiminta olisi vielä kasvava tämän näiden kaikkien muidenkin niin kuin, kriteerien lisäksi. Mielellään myös jossain määrin vakaa ja ennustettava toimiala, eli semmoinen toimiala, missä kysyntä hirveästi ailahtelee, koska se myös sitten taas rajoittaa sitä kassavirran tuottokykyä. Tässä oli muutama äkkiseltään mieleen tullut ajatus. Joo, justiinsa samoja oli mullakin listalla. Prosessiin ehkä itse voisi lisätä vielä sen, että se on näistä tekijöistä johtuen niin hyvin kontrolloitu. Sarjayhdistelijöittenhän ei itsessään ole pakko yhtään järjestelyä tehdä, mikä tekee siitä itse kasvusta sitten nimenomaan kontrolloidun ja hallitun ja osaltaan myös laadullisista kriteereistä johtuen varsin vähän riskisen. Yksi asia, mikä tuohon liittyen sanoitkin, että yleisesti ottaen ei haeta yhtiötä tai ei haluta omistaa yhtiötä, jotka operoi heikolla kannattavuudella. Ja jos kääntäen tätä ajattelee, niin niitä operatiivisia synergioitakaan ei myöskään silloin tavoitella, niin kuin ehkä tuossa teollisen ostajan maailmassa, mikä tarkoittaa myös sitten riskitason näkökulmasta sitä, että se siihen yksittäiseen transaktioon kohdistuva riski on minun mielestä ainakin aika maltillinen. Se on just näin, että jos mietitään tavallaan yritysjärjestelyjä, niin mikä niissä on se suurin riski, kun joku yhtiö tekee yritysoston, niin sehän on niin kuin ihmiset ja kulttuurit ja tämmöiset tekijät. Että jos niitä ei tavallaan saada konsolidoitua niin sanotusti, niin siitä todennäköisesti seuraa ongelmia. Ja nämä sarjayhdistelijät on tavallaan niin kuin välttää ton riskin sillä, että ne ei tee edes semmoista konsolidointia. Eli periaatteessa kun sä ostat siihen kokonaisuuteen uuden yhtiön, niin se Joonaksen pultti ja mutteri jatkaa sillä omalla nimellään ja se liiketoiminta isossa kuvassa jatkuu ennallaan.
ja silloin tavallaan ei tule sitä riskiä, että sä et nyt sitten halukkaan toimia mun kanssa yhteistyössä ja meillä menisi sukset ristiin. Ja se on mun mielestä keskeisin riski, mitä yritysostoihin liittyy, ja tavallaan sen takia, vaikka totta kai yritysostoihin liittyy aina epävarmuustekijöitä, niin tässä on tavallaan väistetty se isoin miina. Kyllä. Tai potentiaalinen miina. Joo, justiinsa näin. Ja yleisesti ottaenkin, niin jos miettii yritysostua riskien hallinnallisena välineenä, ei niinkään riskejä kasvattavana välineenä, niin tässä sarjayhdistelijöiden liiketoimintamallissa pääoman allokoiminen esimerkiksi uusiin teollisuuden alloihin, vähän erityyppisiin liiketoimintoihin, niin sehän automaattisesti laskee sitä kokonaisuuden riskitasoa, mikä tekee tästä pääoman allokoinnista hyvin mielenkiintoisen välineen. Ja toisaalta se on myös luo mahdollisuuksia erilaisten transformaatioiden tekemiseen. Esimerkiksi tuolta Ruotin päästä Lagercrantz on minun mielestä oikeinkin hieno esimerkki siitä, että miten siitä liiketoiminnasta on tehty merkittävästi rakenteellisesti parempaa yritysostojen kautta. Yhtiön bruttokate oli 2000-luvun alussa siellä 20%, pikkusen päälle 20%, ja tänä päivänä se on yli 36% muistaakseni, niin tästä voi aika suoraan vetää yhtä suuruusmerkit siihen, että liiketoiminnasta on tehty oikeasti huomattavasti paljon parempaa tämän yritysostostrategian toteuttamisen kautta. Ehkä jos pääoma-allokoinnista vielä jatkaa, niin minun mielestä on kuitenkin tärkeää ymmärtää se, että vaikka ne yritysostot ja se epäorgaaninen kasvu on se hallittava elementti siellä, mutta kyllähän pääomaa allokoija myös orgaanisin keinoin. Ja kun esimerkiksi semmoinen uusi pieni liiketoiminta tulee osaksi sarjayhdistelijää isompaa kokonaisuutta, niin sehän mahdollistaa sen, että tähän pieneen yksittäiseen liiketoimintaan voidaan investoida orgaanisesti eri tavalla kuin silloin, kun se liiketoiminta oli itsenäinen yksikkö. Ja tämähän nimenomaan kulminoituu siihen riskien hallintaan ja riskitasoon, koska itsenäisenä toimijana isomman kokoluokan investointi on merkittävä päätös, mutta sitten taas osana suurempaa kokonaisuutta se on suhteellisesti huomattavasti pienempi päätös. Ja tällä tavalla pystytään kehittämään niitä liiketoimintoja eri tavalla osana sarjayhdistelyä kuin itsenäisessä maailmassa. Se on just näin, ja mun mielestä toi niin kuin linkittyy myös osaltaan siihen, mitä puhuttiin tuosta, että millainen toi elinkeinoelämän rakenne on ja millaista yhtiöstä se muodostuu. Jos mietit jotain niin kuin teollisuuden muutaman miljoonan liikevaihdon omaavaa pientä yhtiöä, minkä todennäköisesti joku innokas kaveri on joskus perustanut, halunnut tavallaan tehdä oman yrityksen, ja sitten se on saanut se kasvettua semmoiseksi, että että menee ihan mukavasti siinä niin kuin liiketoiminnassa, mutta eihän sillä todennäköisesti ole tavallaan osaamista ja resursseja ja kykyjä lähteä kasvattaa sitä liiketoimintaa, niin kuin sanotaan siitä muutamasta miljoonasta mihinkään niin kuin kymmeniin miljooniin. Esimerkiksi riippuen vähän tietenkin, missä toimitaan, mutta sanotaan näin, että jos sinulla niin kuin lähtee sitten joku paikallinen niche-liiketoiminta viemään pohjoismaiseen kokoluokkaan, niin kyllä se vaatii sit ihan erilaisia osaamista ja resursseja kuin toimia jossain Suomessa. Ja tämmöisiä mahdollisuuksia sitten myös yleensä aukeaa osana isompaa kokonaisuutta. Ja sitten mikä on niin mun mielestä yhtä tärkeää, myös tavallaan toi osaaminen ja kaikki toi, mutta onhan siihen tavallaan liittyy huomattavia riskejä lähteä niin kuin ottaa niitä isoja kasvuaskelia itsenäisenä toimijana. Eli kyllä se tavallaan se riskien tasaaminen on yhtä tärkeä kuin sitten osaamiset sun muut, mitä tuossa käytiin läpi. Kyllä, justiinsa näin. Ja tuohon itsenäisenä yhtiönä, vaikka niiden yritysostomahdollisuuksien kartoittamiseen liittyy minun mielestä semmoinen mielenkiintoinen kulma tässä toimintamallissa, että kun ollaan esimerkiksi tietyssä toimialassa operoitu vaikka 2-3 erilaisen liiketoiminnan kautta aikaisemmin, niin sehän tarkoittaa nimenomaan sarjayhdistelijän päästä katsottuna sitä, että se toimiala tunnetaan todella hyvin, tunnetaan minkälaisia erilaisia yhtiöitä siellä on esimerkiksi tarjolla. Ja sitten kun tähän ostetaan yksi uusi liiketoiminta, niin sitä voidaan jatkokehittää epäorgaanisesti nimenomaan hyödyntämällä sitä tietoa, sitä verkostoa sieltä niin sanotusti kenttätasolta. Ja se luo taas niitä ihan erilaisia mahdollisuuksia tehdä
yritysostoja, varsinkin kun huomioi vielä sen, että sieltä konsernialustasta saadaan sitä tukia ja kyvykkyyttä ja osaamista niiden transaktioiden varsinaiseen toteuttamiseen. Just näin. Ja mulla tuli vielä itse asiassa esimerkki tuosta, mitä äsken sanoin tuosta niin kuin kyvykkyydestä kasvaa, että jää vaan niin kuin sanahelinän tasolle, niin mun mielestä ehkä yksi toimiala, missä on niin kuin sarjayhdistelyitä aika paljonkin, on niin kuin esimerkiksi tukkukauppaa, olkoon se sitten mitä tahansa tukkukauppaa. Niin jos miettii, niin sehän on liiketoimintana semmoista, mikä sitoo käyttöpääomaa, kun sä kasvat, eli sun pitää ostaa ensiksi ne tuotteet, jotta sä voit sitten välittää niitä eteenpäin, ja tämä sitoo käytännössä niin kuin varastoihin etenkin pääomaa, ja silloin se kasvu ei ole ilmasta, ja jos sä mietitään pientä paikallista toimijaa, niin onko sillä välttämättä sitä rahoitusta ottaa sitä varastoriskiä ja lähteä kasvattaa sitä pohjoismaiseksi toimijaksi? No, ei välttämättä ole, ja sitten taas osampana isoa kokonaisuutta sä uskallat ottaa sen riskin, koska se ei ole sun kokoluokassa niin huomattava riski kuin mitä se on sille pienelle toimijalle. Justiinsa näin, se oli tosi hyvä tiivistys. Ja itse asiassa tuosta pienonen aasisilta saadaan ehkä takaisin tuonne synergiapuolelle, ja vaikka sanottiinkin jo oikeastaan yhteen ääneenkin, että varsinaisia operatiivisia synergioita ei haeta, mutta sitten esimerkiksi tasepuolen synergioitahan pystyy realisoimaan, pystytäänkö hyödyntämään esimerkiksi yhteisiä varastotiloja, niin on semmoinen asia, mitä esimerkiksi ruotsalainen Lifco on miettinyt ja on myös hyödyntänyt omissa operaatioissa nimenomaan siitä johtuen, koska heillä on paljon tukkukauppaa ja siellä on sitä käyttöpääomatarvetta luontaisestikin. Ja sitten toinen asia on sitten rahoituksen synergiat. Pystytäänkö uudelleen järjestelemään konsernitasolle lainoja, ja kun pystytään, niin kuinka paljon sieltä sitten saadaan kuluhyötyjä irti. Mutta nämä on hyvin erityyppisiä, luonteeltaan hyvin erityyppisiä synergioita kuin semmoista, että lähdetään viilaamaan ja tehostamaan ja mahdollisesti sulkemaan jotain ja hakemaan kovia kulusäästöjä. Mutta yritysosasta ollaan puhuttu paljon, mutta minkä tyyppisiä yritysostoja sarjayhdistelijät tyypillisesti tekee? No, nämä tyypillisesti jaetaan tavallaan kahteen malliin tai kahteen kategoriaan. On add-onit ja sitten on platformiostot. Ja jos ajatellaan noista add-oneista, niin no, sehän on niin kuin termi kertookin, niin sehän on niin kuin tavallaan lisäosto. Itse näen sen niin kuin lisäostona sitä samaa periaatteessa. Hyvin samantapaista liiketoimintaa, mitä sulla on, mutta sä vaan ostat lisää sitä. Ja tavallaan ajattelet, että se pieni itsenäinen yhtiö, minkä sä hankit, niin on arvokkaampi osana sitä sun olemassa olevaa kokonaisuutta. Justiinsa näin. Täydentävä ja vahvistava lisäostos. Ehkä lyhyesti tiivistettynä. Ja toisena on sitten se platform-transaktio tai platform-yritysosto, ja nimensä mukaisesti se ikään kuin tuo uuden alustan tyypillisesti liiketoiminta-alueen jo niiden olemassa olevien rinnalle, ja näillä saatesanoilla se tarkoittaa sitä, että me mennään uudelle teollisuuden alalle, uudelle toimialalle. Ja tämä automaattisesti luo tiettyjä rajaehtoja sille, minkälainen sen platform-transaktion täytyy olla, eli sen täytyy olla huomattavasti suurempi kuin add-on, jo ihan senkin takia, että koska se tuo uuden liiketoiminta-alueen, tai kun se muodostaa uuden liiketoiminta-alueen, niin sen tyypillisesti pitää tuo myös riittävästi kriittistä massaa sen liiketoiminnan jatkokehittämistä ajatellen, mikä pitää sisällään myös niiden uusien add-on yritysostokohteiden tai uusien add-on transaktioiden kartoittamisen ja toteuttamisen. Joo, mun mielestä mä näen sen, niin kuin puhuin alussa niistä sylintereistä, eli tässä sä tuot tavallaan siihen aiempien sylinterien rinnalle uuden sylinterin, ja sitten se hienous on siinä, että sitten kun se sylinteri on sulla olemassa, niin sä voit siihen laittaa pyörät pyörimään niin sanotusti uusilla add-on ostoilla ja sitä kautta vauhdittaa sitä kasvua. Kyllä, justiinsa näin. Ja sekä nuo add-onit että platformit, niin ne tuo uutta osaamista siihen koko konserniin, jota taas pystytään hyödyntämään näiden olemassa olevien kasvumahdollisuuksien hyödyntämiseen. Se on todella mielenkiintoinen ja minun mielestä aika hienokin toimintamalli. Ja se sylinterivertauskuva on kyllä kanssa oikeinkin toimiva noihin erilaisiin yritysostoihin liittyen. Just näin. Pitäisikö lähteä miettimään sitä, että miksi joku haluaa myydä näille oman yrityksensä? Joo, vai puhutaanko ensin vielä
pääoma-allokointiin liittyvistä riskeistä? Jäikö meillä ne sanomatta? No, ettei liian optimistista kuvaa anneta. No joo, otetaan riskit ensin. Joo, no mitä mulle ensimmäisenä tulee mieleen, ei ehkä mennä sinne ihan transaktiotasolle, vaan ikäänkö tämän toimintamallin toimivuuteen liittyen, niin on se, että kun kasvetaan, niin kasvuvauhin ylläpitämiseksi tai kiihyttämiseksi, tai jotta kasvuvauhtia pystyttäisiin ylläpitämään tai kiihyttämään, niin sehän tarkoittaa sitä, että yhtiön täytyy kyetä tekemään joko enemmän samankokoisia järjestelyjä tai suurempia järjestelyjä mitä aikaisemmin. Ja tämä taas tarkoittaa sitten sitä, että sen järjestelyosaamisen, järjestelykyvykkyyden on skaalauttava. Eli toisin sanoen minun mielestä se keskeisin haaste tässä toimintamallissa nimenomaan tuonne yritysostopuolelle liittyen on se, että miten pystyt kasvavassa kokoluokassa tekemään järjestelyjä vastaavalla tavalla kuin aikaisemmin. Se on just näin. Ja jos mietitään, mitä tässä on jutellut viimeisen, mitä mä nyt olen ollut analytikkona kohta 6 vuotta, niin jutellut yhtiöiden kanssa, niin aina kun yhtiöt tekee yritysoston, niin lähes aina he sitten sanoo, että joo, että on nämä, kyllä nämä niin kuin yritysostot, nämä on aika niin kuin aikaa vieviä prosesseja, että kun pitää tehdä sitä ja pitää tehdä tätä ja DD:tä ja että kyllä se vaan niin kuin koko luokasta riippumatta, niin kyllä se vie aika kauan aikaa, että saadaan yksi järjestely toteutettua. Ja sitten monesti yrityksissä, niin ihan tai niin kuin missä tahansa pörssiyrityksessä, niin yritysostothan on niin kuin tavallaan ihan sen johdon, ylimmän johdon agendalla. Sulla voi olla sitten, jos olet vähän isompi, niin sulla voi olla joku liiketoiminnan kehitysjohtaja tai joku tämmöinen, joka siinä on mukana. Mutta jos miettii sitä kautta, että nämä on useamman kuukauden prosesseja ja sulla on ne muutama henkilö siellä, jotka niitä yritysostoja toteuttaa, niin pelkästään siitä päästään helposti laskemaan, että niitä ei kovin montaa vuodessa tehdä. Ja sitten jos mietitään näitä isoja pohjoismaisia sarjayhdistelijöitä, niin kovimmat on tehnyt useita kymmeniä yritysostoja vuodessa, niin kerrotko meille, että miten tämä onnistuu, jos mietitään mitä just äsken sanoin? Joo. No, siinä on, se vähän ehkä riippuu, että ollaanko vain yhdessä toimialassa vai ollaanko sitten laajemmin useissa erilaisissa toimialoissa kiinni. Ja tämä liittyy hyvin vahvasti siihen osaamispiiriin tai circle of competencyin, mitä Warren Buffett on maininnut. Eli kun ollaan yhdessä toimialassa, niin se yksittäisen liiketoiminnan tutkimiseen tarvittava aika on huomattavasti lyhyempi, koska se oletettavasti tunnetaan aika hyvin se business, mitä ollaan ostamassa, niin isossa kuvassa. Mutta sitten taas, kun ollaan esimerkiksi ostamassa uudelta teollisuuden alalta vähän erilaista liiketoimintaa, jota ei olla aikaisemmin omistettu, niin siihen tutustumiseen ja tutkimiseen ja kaikkeen taustatyöhön on käytettävä vaan enemmän aikaa. Ja se toisessa prosessi ottaa enemmän. Se on yksi syy. Ja sitten toinen syy, miksi jotkut yhtiöt pystyy tekemään enemmän järjestelyä kuin toiset, on se, että siellä se järjestelykyvykkyys on viety liiketoimintojen tasolle. Toisin sanoen se ei ole pelkästään sen konsernin alusta funktio. Ja tämähän tuo automaattisesti sitten skaalautuvuutta siihen tekemiseen. Totta kai se edellyttää sitä, että siellä liiketoiminnossa on sitä osaamista ja siellä on ymmärrystä pääoman arvoa luovasta allokoinnista. Joo, just näin. Ideaalitilanteessahan sulla on, jos sulla on platformimallissa useampi sylinteri, niin tavallaan niissä eri toimialoissa on se osaaminen, ja ne jo itse asiassa, ne osaa kertoa, että mitä meidän pitäisi ostaa. Meidän täällä toimialalla on tämä hyvä yhtiö, meidän pitäisi ottaa tämä mukaan tähän meidän juttuun. Ja sitä kautta niin se pelkästään se niin kuin yritysostokohteiden niin kuin etsimisprosessi on tehokkaampi, että tavallaan se tulee sieltä niin kuin liiketoiminnoista ne liidit yritysostoille, eikä niin, että se muutama henkilön johto niin kuin skannaa kymmeniä, satoja, ellei jopa tuhansia niin kuin yhtiöitä läpi ja koittaa etsiä hyviä kohteita. Kyllä siellä niin kuin business-tasolla se tietämys niistä toimialan yrityksistä on huomattavasti paremmalla tasolla. Joo, justiinsa näin. Ja se toki edellyttää myös sitä, että se ajattelumalli, mikä koko sarjayhdistelijä filosofiaan liittyy, niin on onnistuttu viemään sinne liiketoimintojen tasolle ja sinne vetäjien tasolle. Ja että he
ajattelee ikäänkö sitä liiketoiminnan tuottavaa kassavirtaa keinona ostaa, omistaa ja kehittää uusia liiketoimintoja. Että se on hyvin, se ei ole oikeastaan ollenkaan niin yksinkertainen ja mustavalkoinen malli, mitä ehkä siitä pelkästään nimestä saattaisi ymmärtää. Oli just sanomassa, että siinä alussa, kun puhuttiin, että ylätasolla tämä termi, mitä se kuvaa, niin tässä tavallaan päästään sit siihen, että miksi se on paljon enemmänkin kuin vain sarja yritysjärjestelyjä. Kyllä, nimenomaan. Mutta ehkä nyt ollaan valmiita siirtymään omistajuuden mallista puhumiseen. Joo, omistajuuden malli ja jo tavallaan, jos lähtee liikkeelle siitä, että miksi joku myisi yrityksensä tämmöiselle yhtiölle, niin no osittain me tavallaan sivutettiin sitä myös tuossa niin kuin elinkeinoelämän rakenteessa ja väestörakenteessa. Mutta ehkä yksi semmoinen pointti, mitä tavallaan en ollut niin kuin aikaisemmin ajatellut, mutta on tullut useissa tapauksessa vastaan, on, että jos puhutaan tämmöisistä niin kuin pienistä yrittäjävetoisista yrityksistä, niin aika useinhan se on lähtenyt niin liikkeelle, että sä oot hankkinut jonkun koulutuksen, sit sä oot mennyt sitä koulutusta vastaavaan työhön, sit sä oot jossain kohtaa todennut, että hei, että mua on kiinnostaa tähän yrittäjyys, että mä tavallaan perustan oman yrityksen ja alan tekee tätä samaa. Ja no, sit kun sulla menee ihan hyvin, sä kasvat, niin sä huomaat, että tavallaan se sun työ onkin valtaosin sitä niin kuin yrityksen hallinnointia. Et sen sijaan, että sä oot niin sanotusti kädet savessa, niin sä pyöritätkin sitä niin kuin yritystä. Ja silloinhan sä oot hyvin kaukana tavallaan siitä, että mistä sä oot lähtenyt liikkeelle ja mitä sä tykkäät tehdä. Ja tämmöisessä tilanteessahan tämmöinen niin kuin sarjayhdistelijä tarjoaa hyvän mahdollisuuden, kun sä voit tavallaan luottaa siihen, että se sun yritys jatkaa sellaisenaan, koska sitä ei integroida ja haeta kovia synergioita, mikä tarkoittaa, että sun nimi muuttuu ja pahimmassa tapauksessa osa henkilöstöstä saa kenkää ja sitten vähän tavallaan toimintamallit muutetaan, vaan sä oot osa isompaa kokonaisuutta ja sitten sä pääset tekemään sitä, mitä sä tykkäät tehdä, niin sanotusti kädet savessa, ja sitten se konsernitasolla hoidetaan se paperien pyörittäminen ja kirjanpidon miettiminen ja kaikki, mitä siihen liittyy. Kyllä, justiinsa näin. Jatkumo on ehkä hyvä sana sille yhdelle motiiville myös, miksi yritystä myyvät yrittäjät haluaa sarjayhdistelijä sen oman liiketoiminnan myyä. Itse olen yrittäjäperheessä kasvanut ja tiedän sen, että se yritys on todella iso osa perheen arkia ja siitä tulee ikäänkö perheen jäsen käytännössä. Ja se tarkoittaa minun kokemusten perusteella sitä, että siitä yrityksestä halutaan pitää kiinni, sille halutaan oikeastaan parasta sille yritykselle. Ja aika ajoin se sitten tarkoittaa sitä, että sille pitää löytää hyvä omistaja. Ja koska yrityksellä on tyypillisesti omanlaisessa kulttuuri, siellä on yrittäjälle tärkeitä työntekijöitä, niin tämmöisen omistajan useimmissa tapauksissa täytyy olla semmoinen, joka vaalii näitä elementtejä ja niitä arvoja, mitä siellä yrityksessä on sisällä. Ja nimenomaan niin kuin sanoit, koska kun ei haeta synergioita, ei tehdä kovia integraatioita, ei haluta muuttaa sitä olemassa olevaa hyvää, mikä siellä on, niin sarjayhdistelijän arvoluppaus yrittäjille on aika hyvä. Samaa mieltä. Ja sitten niin kun, jos mietitään vähän tämmöisiä, niin kun, nämä ehkä tämmöisiä niin kun, todella tärkeitä niin kun pehmeitä asioita, niin kyllähän sitten myös pörssilistatulla sarjayhdistelijällä on tavallaan se kyky, että jos mietitään, miten tuommoinen niin kun, listaamaton pieni toimija, niin miten sen arvon määritetään, paljon siitä niin kun ollaan valmiita maksamaan, niin kyllähän se on yksi elementti, että osana sitä listattua kokonaisuutta, niin se sun liiketoiminta on myös arvokkaampi. Mä tiedän, että yrittäjäkentässä on varmasti niin kuin hyvin erilaisia, ja monelle se tavallaan se niin kuin, tavallaan exitti tai se pääoma, mitä siitä saadaan tiedostelusta, niin se ei ole tärkeä, mutta totta kai se vaikuttaa, mutta se ei ole se tärkein elementti. Mutta tavallaan tämähän toimii molempiin suuntiin sit myös niin, että tavallaan sille
yrittäjälle se iso yritys antaa niin kuin hyvän tulevaisuuden, mutta sitten myös tälle ostajalle on tärkeää sitouttaa se myyjä. Ja mites tätä on yleensä ratkottu? No, siihen on kaksi hyvinkin selkeää tapaa, miten se on tehty. Yksi on tietysti, että osa kauppahinnasta on maksettu osakkeella, mikä on aika luonnollinenkin tapa, kun on käypänä valuuttana se notteerattu osake, ja mikä on sinällä myös aika hyvä tapa. Toki se voi, jos on huomattava määrä erilaisia liiketoimintoja alla, ja niiden vetäjät on tullut, tai entiset yrittäjät on tullut konserniin eri vaiheissa, niin se voi aiheuttaa tietynlaista eriarvostumista riippuen siitä, että paljonko on saatu osakkeita, millä hinnalla niitä on saatu ynnä muuta. Mutta isossa kuvassa se osakkeen käyttäminen osana kauppahintaa on minun mielestä järkevä tapa sitä yrittäjää sitouttaa. Ja toinen on sitten tietysti lisäkauppahinta, onko se sitten 2 vuoden, 3 vuoden, 4 vuoden periodille sijoittu. Tyypillisestihän se on aina paranevaan tulokseen tai vähintään vakkaana pysyvään tulostasoon sijoittu, mikä automaattisesti sitten motivoi sitä yrittäjää kehittämään sitä liiketoimintaa ja niillä uusilla ja todennäköisesti paremmilla työkaluilla mitä aikaisemmin. Just näin. Ja mun mielestä toi on tavallaan niin kuin kans riskien hallinnan kannalta hyvä elementti, että niitä kauppoja voidaan strukturoida tuolla tavalla, koska silloin sä varmistat tavallaan sen, että sekä ostajan että myyjän intressit on tulevaisuuden osalta samanlaiset. Ja no, se nyt on hyvin, hyvin tärkeää tässä liiketoimintamallissa. Kyllä. Itse asiassa yksi tapa unohtui vielä, että sä rehvistelit, että he ei välttämättä osta kaikki enemmistöjä, tai ostavat enemmistö, mutta eivät 100%. Sinne voidaan siis jättää se pieni vähemmistö, mutta tyypillisesti nuo pohjoismaalaiset sarjayhdistelmät, mitä itse on ehkä syvällisemmin katsonut, niin on toimineet niin, että sitten ottamismekanismina on ollut joko se pieni määrä osakkeita osana kauppahintaa tai sitten se lisäkauppahinta. Mutta on toki myös niitäkin yhtiöitä, joilla on se vähemmistön jättäminen osana työkalupakkia. Just näin. No nyt ollaan puhuttu paljon tavallaan sit siitä myyvän yrityksen omistajasta ja siitä, mutta miten tavallaan sitten, jos mietitään, miten se tarkoittaa se sarjayhdistelijän ostajaksi tuleminen sit niin kuin muulle henkilöstölle siellä osattavassa yhtiössä? Mä ehkä tiivistäisin sen merkittäviin uramahdollisuuksiin tai huomattavasti monipuolisempiin uramahdollisuuksiin paremminkin, koska se merkittävä on huono termi siinä mielessä, koska kaikki sarjayhdistelijät ei ole samankokoisia, jolloin siellä ei ole silloin välttämättä niitä merkittäviä uramahdollisuuksia, mutta monipuolisempia siellä kiistatta on. Ja konkreettinen esimerkki tai miten tätä voisi esimerkillä havainnollistaa, niin on ehkä se, että jos miettii esimerkiksi pientä teknistä tukkuria, sanotaan, että sulla on tai yhtiöllä on 5 työntekijää siellä, yksi niistä on yrityksen perustaja, yrittäjä, toimitusjohtaja, jolloin käytännössä tälle yksittäiselle työntekijälle jää silloin 3 työkaveria ja tämä toimitusjohtaja, joka tietysti voi olla myös työkaveri, en tarkoita sitä, että toimitusjohtaja ei voisi olla työkaveri, mutta uramielessähän se tarkoittaa taas sitten sitä, että sinulla on tai tällä työntekijällä on mahdollisuus olla joko työntekijä 1, 2 tai 3 tai toimitusjohtaja, jos oletetaan, että olet 4. Niin siinä on aika vähän loppujen lopuksi niitä vaihtoehtoja. Ja sitten kun huomioon vielä sen, että se liiketoiminta on tämmöisellä työntekijämäärällä todennäköisesti aika pieni, mikä myös rajaa niitä olemassa olevia vaihtoehtoja. Mutta sitten taas kun sarjayhdistelijä tämmöisen liiketoiminnan hankkii, tämä liiketoiminta menee osaksi tiettyä liiketoiminta-aluetta, niin tämän liiketoiminta-alueen sisällä jo itsessään on runsaasti erilaisia mahdollisuuksia, joita todennäköisesti kyvykkäälle talentille ja määrätietoiselle ja kunnianhimoiselle myös ajan yli tarjota. Ja tästä voidaan ottaa vielä yksi porras ylöspäin ja mennään sinne konsernitasolle, jossa myös on omanlaisessa tehtävät ja omanlaisessa vastuut ja erilaiset etenemismahdollisuudet. Niin se ikään kuin, no ura tikapuu kuulostaa aika korporaatiojargonilta, mutta jos ei halua sitä termiä käyttää, niin vaikka ura polku niin on huomattavasti pitempi ja ehkä leviämpikin. Se on just näin. Kyllähän se niin kuin mahdollisuuksien kirjo on huomattavasti isompia. Ja se, mikä on mielenkiintoista, mikä tavallaan linkittyy moneen teemaan tässä, mitä ollaan puhuttu,
on se sitten tavallaan siihen niin kuin sarjayhtiöiden liiketoimintamallin omaksumiseen ja siihen niin kuin pitkän aikavälin arvonluontiin ja sen niin kuin yritysjärjestelyosaamisen jalkauttamiseen sinne liiketoimintoihin, niin näillä isoilla sarjayhtiöillä on tämmöisiä niin kuin talenttiohjelmia, sisäisiä talenttiohjelmia. Mm. Ja se on mun mielestä tavallaan niin kuin hyvin mielenkiintoinen konsepti ja kuvastaa hyvin sitä, mitä puhuttiin, että tavallaan mitä sen sarjayhdistelijätermin niin kuin alla syvällisemmin on, että miksi ne on sarjayhdistelijöitä. Se on viety niin pitkälle, että tavallaan henkilöt voi nousta sieltä pienistä ostetuista yritysostokohteista. Ne voi nousta tavallaan niin kuin konsernin kannalta merkittäviksi henkilöiksi. Ja tavallaan se konserni tarjoaa sulle sen mahdollisuuden tavallaan kouluttautua ja oppia siihen toimintamalliin ja huomattavasti parempia euromahdollisuuksia. Kyllä, justiinsa näin. Tuo on aika hieno ajatuskin, jos miettii sitä, että on semmoinen mahdollisuus, että työnantaja tarjoaa työkalut ammatilliseen kehittämiseen ja työnantaja näkee sinussa potentiaalia tai työntekijässä potentiaalia, niin sehän motivoi valtavasti myös sitä yksittäistä työntekijää, että tämmöiset mahdollisuudet on tarjolla verrattuna siihen tilanteeseen, jossa olisit ikään kuin vain osa sitä, tai vain semmoinen, no ei harmaa osa, mutta vain yksittäinen osa sitä työntekijäallasta. Niin se on tosi hieno. Ja se talentin hallinta ja nämä akatemiat, niin nehän ei ole pelkästään niille olemassa oleville työntekijöille suunnattuja, tai jo konsernissa oleville työntekijöille suunnattuja, vaan niillähän myös pyritään houkuttelemaan kokonaan uusia kyvykkyyksiä sinne konsernin nimenomaan näillä samaisilla teeseillä. Ja se henkilöstön merkitys on tämän kaltaisessa toimintamallissa, joka pohjautuu hajautettuun päätöksentekoon, niin hyvin tärkeä. Siellä siihen yksittäiseen rekrytointiinkin on panostettava, varsinkin siellä konsernitasolla, niin aika paljon. Ja niihin kyllä panostetaankin myös nimenomaan näiden ohjelmien mukaan ja ohjelmien perusteella, mistä puhuitkin. Just näin. Ja mun mielestä tavallaan niin kuin hyvin havainnollista vetää oli, mitä sä hiljattain mulle näytit tämän yhden yhtiön tapauksen, mä nyt korjaan, jos muistan väärin, mutta sinne päin ainakin. Eli siis noin 20 uudesta liiketoimintajohtajasta 15 oli tavallaan konsernin sisältä noussut johtotehtäviin. Joo, justiinsa näin. Volatista oli kyse, ja taisi olla niin, että 22 nykyisestä liiketoiminnan vetäjästä oli 15 tullut konsernin sisältä, niin sehän on huomattava määrä. Joo, just näin. Ja sitten, että tavallaan se, jos mietit, mikä tavallaan niin kuin liiketoiminta- ja yhtiötuntemus näillä henkilöillä on versus se, että oltaisiin jostain ulkopuolelta palkattu nämä 15. En sano, että ei nämä ulkopuoleltakin palkatut voisi menestyä, mutta onhan sulla huomattavasti paremmat lähtökohdat, kun sä oot noussut sieltä liiketoiminnasta. Sä oot mahdollisesti ollut siellä niin kuin useita vuosia ja sä tavallaan oot kasvanut siihen liiketoimintamalliin ja liiketoimintaan, niin kyllä se on niin kuin huomattavasti paremmat lähtökohdat, ja mä näkisin ton niin kuin todella arvokkaana, etenkin sen pitkän aikavälin jatkuvuuden kannalta, ja meilläkin taitaa olla jossain papereissa esitetty tämä longevity, eli tavallaan se niin kuin pitkäjänteisyys, se on semmoinen tavallaan pehmeä asia, ja sen, niin kuin, sen merkitystä ulkopuolelta on hyvin vaikea arvioida. Mutta esimerkiksi itse, kun on tässä nyt, no Interos oli 12 henkilön yhtiö, kun mä tänne tulin, ja nyt on lähemmäs 100 taitaa olla, niin se on mun mielestä niin kuin hyvin auennut mulle tässä matkan varrella, että mikä semmoisen asian, tai mikä sen niin kuin pitkäjänteisyyden rooli on, ja sen että tavallaan niin kuin ajatusmallit on semmoisia, että mietitään sitä pitkää aikaväliä eikä sitä ensi vuoden ohjeistusta tai jotain muuta hyvin lyhytjänteistä. Kyllä, kyllä. Justiinsa näin. Ja se pitkäjänteisyyshän, se kulminoituu hyvin tuossa uramahdollisuuksien luomisessa ja henkilöstöön liittyvässä ajattelussa, mutta se on hyvin konkreettista myös siellä liiketoimintojen tasolla ja siellä strategioiden tai yritysstrategian ja liiketoimintojen omien strategioiden toteuttamisessa, että siellä uskalletaan investoida lyhyen aikavälin kustannuksella, koska
ollaan nimenomaan mukana pitkäjänteisesti ja halutaan pitkällä aikavälillä arvoa. Tähän henkilöstöön liittyen hiljattain luin Lessons from the Titans-nimisen kirja, jota foorumillakin nimimerkki Crazy Train oli kovasti suositellut ja oli kyllä kaikkien suositusten arvoinen kirja. Siinä Honeywellin entinen toimitusjohtaja David Kote oli minun mielestä hienosti sanonut, että sitaatti tosi liittyy kompensaatioihin, mutta tästä voi vetää aasisilta myös niihin uramahdollisuuksiin, että talenteille ja kyvykkyyksille ei, hän sitaatti siis kuului näin, että talenteille ja kyvykkyyksille ei pidä maksaa siitä, mitä he tekee tänään, vaan siitä, mitä he tekee huomenna. Niin tästä minun mielestä saadaan hieno analogia siihen, että sarjayhdistelijät, minä uskon, että he ajattelee niin, että hyville työntekijöille ei haluta tarjota välttämättä niitä töitä tällä hetkellä, mitä he tulisi tekemään justiinsa nyt, vaan myös niitä mahdollisuuksia, mitä he voi tehdä myöhemmin. Ja se ehkä taas moniulotteisesti hahmotettavissa pelkästään kuulun perusteella, mutta jos sitä vähän pureskelee, niin uskon, että siitä saa sen kiinni, miten minä ajattelin tuota pitkäjänteisyyttä tuohon henkilöstön kehittämiseen ja ylipäätänsä henkilöstön resurssina liittyen. Se on varsin hyvin sanottu. Ja mutta nyt ollaan puhuttu omistajien mallista, paljon henkilöstön merkityksestä. Voidaan sitten siirtyä ehkä sijoittajia varmasti kiinnostavaan asiaan, eli arvon määrittämiseen ja ehkä menetelmiin, mitä me käytetään, ja toisaalta myös haasteisiin, mitä arvon määrittämiseen liittyy. Mutta ehkä voitaisiin sieltä menetelmien puolelta ja nimenomaan tapojen puolelta lähteä liikkeelle, niin millä tavalla sinä esimerkiksi sarjayhdistelijöiden arvonmääritystä olet lähestynyt? Mun mielestä selkein tapa lähestyä sitä tavallaan sijoittajaperspektiivistä sitä arvonmääritystä ja siitä, että niin kun, onko sarjayhdistelijä houkuttavasti hinnoiteltu, on lähestyä sitä kautta, että tavallaan kun tiedetään, että nämä pyrkii luomaan arvoa yritysostoilla, me voidaan haarukoida karkeasti sitä, että mikä on tämän hetken kyvykkyys tehdä yritysostoja ja paljon sitä kautta voidaan luoda arvoa, niin sitten sitä suhteuttaa siihen, että miten se sarjayhdistelijä on hinnoiteltu. Eli tavallaan sun niin sanotusti optimaalinen arvo tai hinnoittelu, milloin sä ostat sarjayhdistelijä, on se, että kun se hinnoitellaan sen mukaisesti, että miten niiden liiketoimintojen arvo olisi sellaisena, jos tavallaan oletetaan, että ne ei tee yritysostoja, vaan jatkaa niin sanotusti orgaanisesti eteenpäin, niin silloinhan sä et maksa siitä kyvykkyydestä luoda arvoa yritysjärjestelyillä. Ja sitten taas käänteisesti, etenkin niin kuin lyhyellä aikavälillä, kyllähän se paljon yhtiö voi ottaa pääomaa, vaikka lisää velkaa ja tehdä yritysjärjestelyjä, ja paljon se joutuu tyypillisesti niistä maksamaan, niin sieltä kautta voidaan haarukoida sitä, että paljon se pystyy luomaan lyhyellä tähtäimellä arvoa. Ja jos sä taas sitten niin kuin maksat tämän niin kuin nykyisen liiketoiminnan arvon plus sitten jo niistä tulevista yritysostoista, niin sähän tavallaan sen arvon nousupotentiaali on jo osittain siinä hinnassa, milloin sä tavallaan saat pääasiassa riskiä siitä, että ne tekeekin epäonnistuneita yritysjärjestelyjä. Niin tavallaan mun mielestä tämä on se, niin kuin, tästä saadaan mun mielestä semmoinen niin kuin arvostuksen viitekehys, missä on se tavallaan se lattia on se nykyisten liiketoimintojen arvo orgaanisesti ja sitten tavallaan se arvonluontipotentiaali siihen päälle, mikä sitten luo sen niin kuin ylärajan. Ja optimaalisessa tilanteessa silloin, kun sijoittaja löytää hyvän sarjayhdistelijän, niin ollaan siellä alapäässä. Silloin tavallaan sun niin kuin tuottopotentiaali on suuri ja sitten tavallaan riskit on rajatut ja sitten tavallaan tämä kääntyy siellä toisessa reunassa toisinpäin. Eli sun tuottopotentiaali on pienempi ja riskit on sitten pääosassa. Kyllä, justiinsa näin. Se olisi todellakin herkullinen tilanne, jos saisi sarjayhdistelijää pelkästään niiden nykyliiketoimintojen käyvin arvoin, tai sillä hinnalla, mikä on yhtä suuri kuin nykyliiketoimintojen käyvä arvo, koska implisiittisesti katsottunahan se tarkoittaisi, että sinun tai yhtiön yritysostostrategian arvonluontikyky olisi yhtä suuri kuin nolla käytännössä. Just ja näin. Se olisi aika
raju oletus minun mielestä. Ottaen huomioon näiden historiat, mitä pohjoismaalaiset listatut ja pohjoisamerikkalaiset sarjayhdistelyt on toimittanut. Just näin. Ja tuo on yksi menetelmä, ja itse käytän myös sitä. Toisena on sitten, mitä minä olen käyttänyt, niin on tämmöinen pääoman tuottopotentiaaliin perustuva lähestymistapa. Eli käytännössä olen arvioinut sitä, että mikä on yhtiön pääoman uudelleen allokointikyky tietyllä aikajänteellä, mitä se voisi tarkoittaa tämän aikajänteen päättyessä, mitä operatiivinen tulos voisi olla tämän aikajänteen viimeisenä vuonna ja mitä se tarkoittaisi tuotto-odotukseksi käännettynä. Ja tässä mallissahan käytännössä siis otetaan huomioon yritysostot sen pääoman tuottokyvyn kautta, ja siinä mielessä se sisältää enemmän epävarmuutta kuin tuo ehkä staattiseksi nimitettävä lähestymistapa. Mutta toisaalta sitten, kun tiedetään, että niitä yritysostoja tullaan toteuttamaan ja sitä strategiaa ei tulla pistämään jäihin, niin minun mielestä tuo on ihan järkevä lähestymistapa. Tuossa pitää tosi huomata se, että yritysostot on huomioitu vain sen operatiivisen kassavirran tuottamin mahdollisuuksiin, eli siinä ei ole otettu huomioon lainarahaa tai uutta omaa pääomaa, mikä sitten toisi oman vaikeasti arvioitavan lisämaustensa siihen mallin soveltamiseen. Joo, tuohon mun mielestä on niin kuin hyvä tavallaan sijoittajankin riskin näkökulmasta huomioida se, että tavallaan kun lähdetään miettimään sitä pääoman tuottokykyä, niin mehän lähdetään usein miettimään, no katsotaan historiaa, eli mitä on tehty, ja sitten katsotaan myös sitä, että tavallaan millaisessa kentässä niitä yritysjärjestelyjä tehdään jatkossa, eli tavallaan onko realistista olettaa, että samanlaiseen pääoman tuottoon päästään niin kuin jatkossakin. Ja siitä, mitä puhuin tuosta niin kuin arvostuksen vaihteluvälistä, niin jos ollaan siellä ylälaidalla, niin tavallaan silloin on rakennettu odotuksia siitä, että pystytään tekemään hyvin korkeata pääomatuottoa myös jatkossa. Ja tavallaan sitten, jos kävisi niin, että tuleekin joku epäonnistunut yritysosto, niin se vipu alaspäin siitä niin kuin arvostuksessa voi olla aika kova. Eli siinäkin mielessä niin kuin, siinä pitää olla aika tarkkaa, että tavallaan millainen niin kuin historia on hinnoiteltu versus kuinka realistista on olettaa sen, niin kuin, sen historian toistuvan tulevaisuudessa. Kyllä. Ja sitten, jos mietitään niin kuin yritysostoja, kun tavallaan yhtiöt tiedottaakin niistä, niin useinhan sanotaan, että ostetaan yhtiö X ja sen viime vuoden liikevaihto oli tämän verran ja EBIT, liikevoitto oli tämän verran. Ja sitten jos mietitään niin tavallaan niitä elementtejä, mitä puhuttiin alkuun, että mitkä on tavallaan tärkeitä sen arvoluonnin kannalta siinä sarjayhdistelijän liiketoimintamallissa, niin ethän sä ihan hirveästi niitä tietoja saa siitä, että paljon se liiketoiminta tuottaa kassavirtaa, millaiset on sen investointitarpeet, millainen siinä oikeasti pidemmän aikavälin näytöt on kasvusta ja tuloksentekokyvystä. Nämä on muutamia, sitten tulee puhtaasti siihen, että sitten kaikki muut riskit liittyen siihen, että kuinka pitkäjänteisesti se omistaja onkaan miettinyt sitä liiketoimintaa ja mikä se kulttuuri on ja bla bla bla. Eli tavallaan niin kuin se, että katsotaan yhden vuoden lukuja, mitä siitä ostokohteesta maksetaan. Jos sitten maksetaan matala multippeli, niin voidaan olettaa, että joo, tästä yritysjärjestelystä on niin kuin edellytykset korkealle pääomantuotolle, mutta se on niin kuin hyvin lyhyt tavallaan perspektiivi, mitä siinä pystytään tarkastelemaan, kun sitten taas, mitä ollaan puhuttu tästä pitkäjänteisyydestä tästä, niin se on tavallaan ristiriidassa. Se on mun mielestä niin kuin se hankalin juttu tässä. Joo, on samaa mieltä, ja varsinkin tuohon kertoimien kääntämiseen staattiseksi pääomantuotoksi liittyy se haaste, että kun ei päästä näkemään, me nähdään tyypillisesti joku operatiivinen tulosrivi, on se käyttökate tai liikevoitto, mutta koska me ei nähdä kassakonversiota, niin vaikka yhtiö tekisi 4 kertaa liikevoitto kertoimella transaktion sijoitetun pääoman tuotoksi käännettynä staattiseksi sellaiseksi, ihan se on 20
5, eikä vain 1 per 4 on 25. Joo. Päässälaskuharjoitus samalla. Mutta jos se kassakonversio on esimerkiksi 50, niin sehän on hyvin erinäköinen silloin. Se on toki edelleen hyvä kassavirta roikki, mutta selvästi heikompi kuin mitä staattinen tulostaso antaisi ymmärtää. Niin tuohon liittyy myös haaste nimenomaan sen pääoman uudelleen allokointikykyyn ja sen kestävyyden arviointiin liittyen. Just näin. Ja mun mielestä tähän liittyy yksi tärkeä pointti, mitä itse olen pohtinut tavallaan. Monestihan niin kuin yhtiöillä, jos mietitään niin kuin taloudellisia tavoitteita, niin niillähän on jotain kasvutavoitteita. Ja sitten jos mietitään niin kuin sarjayhdistelijää, niin sehän totta kai se pystyy kasvaa, koska se pystyy toteuttaa yritysostoja ja se on liiketoimintamallia, niin aivan varmasti se kasvaa, jos se haluaa kasvaa. Mutta se ei ole mun mielestä tavallaan niin kuin sijoittajan perspektiivistä se semmoinen niin kuin tärkeä kriteeri, vaan huomattavasti tärkeämpää on, miten sä kasvat. Eli toinen sanoen, millaisia yhtiöitä sä ostat, ne laadulliset tekijät siellä taustalla ja miten sä maksat niistä. Nämä on pitkässä juoksussa niin kuin sijoittajan tuoton kannalta huomattavasti tärkeämpiä kuin se, että tuplatsa sun liikevaihdon 3 vai 4 vuodessa vai 5 vuodessa vai miten se tavallaan se ylärivi kehittyy. Kyllä, nimenomaan. Niin kuin alussakin sanoin, niin kasvuhan ei luo arvoa, jos sijoitetun pääoman marginaalituotto jää alle pääoman tuottovaateen. Se on hyvin yksinkertainen ja kaikissa yksinkertaisuudessa on myös liikuttavan kaunis yhtälö minun mielestä. Sen ajatuksen, kun pitää päässä niin sijoittajana kuin myös pääoma-allokojana, niin todennäköisesti pitkällä aikavälillä tulos on aika hyvä. Joo, se on just näin. Sitten toinen, mitä tulee tavallaan niin kuin haasteista mieleen, tämä on niin kuin ihan analytikkona tämä välillä ihan niin kuin silleen, vaikka nämä on mun mielestä tosi mielenkiintoisia, niin sitten ihan silleen niin kuin, joutuu hankaliin tilanteisiin. Kun mietitään yhtiö, joka tekee niin kuin jatkuvasti yritysostoja, niin sehän et ikinä näet tavallaan sitä NS-normalisoitua kustannusrakennetta tai niin kuin, operatiivista kehitystä, vaan niin kuin monessa tapauksessa, niin kuin, no jos ei kvartaale, että niin puolivuosittain sulla on niin kuin tavallaan eri luvut kuin mitä oli tavallaan puoli vuotta sitten, että se on eri kokonaisuudesta. Ja silloin sä et ikinä tavallaan pääse siihen niin kuin jatkuvaan liiketoimintarakenteeseen, sen kustannusrakenteeseen kiinni. Ja silloin sen vaikka nyt kassavirran tuottokyvyn arviointi on itse asiassa aika hankalaa. Kyllä, nimenomaan. Ja sitten taas sijoittajan perspektiivistä katsottuna tuon tarkoittaa sitä, että lähestulukoon aina kertoimissa on sisällä, tai kertoimissa ei näy se todellinen tuloksentekokyky, joka on ikään kuin piilossa, varsinkaan ensimmäisen vuoden kertoimissa, koska niitä transaktioita tehdään epätasaisesti läpi vuoden, niitä ei kaikkia lyö maaliin ensimmäinen, jolloin ne olisi siinä ensimmäisessä vuodessa. Ja tämä vaikeuttaa niitä kertoimien tulkintaa, ja sen takia minun mielestä onkin sarjayhdistelijöiden valuaatiota katsottaessa tosi tärkeää ymmärtää oikeasti se strategia ja se arvonluontimalli ja se liiketoimintamalli, niin se helpottaa huomattavasti myös sitä valuaation tarkastelua, koska sehän on helppo sanoa, että onpa kalliin näköinen ymmärtämättä, mitä sanoo kalliiksi. Se on just näin. Se on just näin. Ja sitten myös toisaalta, kun halutaan aina nostaa myös riskit esiin, niin mä tuon myös sen, että tavallaan sitten kun sitä perspektiiviä pitää vähän venyttää, niin sitten jos olisikin käynyt niin, että siellä matkan varrella on tehtykin muutama vähän huonompi yritys, ja se mikä me nyt oletetaan, että tässä alkuvuonna olisi tehty, ollaan huhtikuussa 22 ja sanotaan, että alkuvuonna olisi tehty 3 isoa yritysjärjestelyä, ja sitten me katsotaan sitä, että no 23 vuonna on niin kuin tämän nykyisen kokonaisuuden koko tulos on tavallaan se, mihin me peiltaan sitä arvostusta, niin jos sitten osoittautuisikin, että nämä 3 yritysosto onkin ollut niin kuin ihan kauheita ja tavallaan tulos ei kasvakaan, niin se tuo jo tavallaan heilurin siihen arvostukseen. Eli siihen tavallaan pitkäjänteisyyteen ja siihen hienouteen siinä mallissa, niin siihen sitten tiettyjä riskejä myös niin kuin sijoittajan perspektiivistä kytkeytyy, mikä taas korostaa sitä, että jokaisen yritysoston kohdalla on muistettava tavallaan arvioida sitä, niitä laadullisia tekijöitä, eikä vaan hurrata sitä, että tämä liiketoimintamallia koneista taas tuottaa niin kuin uutta kasvua. Juuri näin, että se pääoman tuottokyvyn kriittinen tarkastelu on sijoittajan näkökulmasta oman pääoman suojelemisen
mielessä pitää niin, niin tärkeä minun mielestä. Että toki se pätee aina sijoittamiseen, että kukapa sitä haluaa omaa pääomaa tuhota. Että se on just näin. Se on huonoa prosessia silloin. Mennäänkö Helsingin pörssistä löytyviin sarjayhdistelijöihin? Löytyykö meiltä semmoisia ja löytyykö sitten pohjoismaalaisista minkälaisia ja ehkä Rapakon takkaakin saattaa jokunen tämänkaltainen yhtiö olla? Joo. Sarjayhdistelijät terminähän ei ole tavallaan, jos mietitään tätä Suomen sijoitusmaailmaa, niin se on aika uusi termi itse asiassa. Ei siihen ole niin hirveästi törmännyt, sanotaan pari vuotta sitten. Ja oikeastaan se vaan tulee sitten siitä, että Suomessahan ei hirveän montaa sarjayhdistelijää ole, eikä niitä ole etenkään niin kuin ollut pitkään. Mutta sitten taas muualla on. Mutta jos Suomesta lähdetään liikkeelle, niin varmaan se niin kuin pitkäikäisin ja ensimmäinen mieleen tuleva on Boreo, jota sä seuraat. Joo, kyllä, justiinsa näin. Joo, Boreo on ehdottomasti sarjayhdistelijä kaikissa sanan merkityksissään. Toki täytyy muistaa se, että Boreo on, vaikka sanatkin, että pitkäikäisin, niin on hyvin nuori sarjayhdistelijä ja edelleen rakentaa hyvin voimakkaasti prosessejaan, alustaansa, koko ajan kehittää liiketoimintamallia. Toki se kehittäminen on, niin kuin alussa sanoinkin, niin jatkuva luonteista ja sitä tehdään isommassa mittakaavassakin. Indutradeit ja liftkotkin edelleen kehittää sitä liiketoimintaa, mutta tässä ollaan enemmänkin ehkä vielä semmoisessa rakennusvaiheessa. Mutta Boreo on kiistatta ehkä se paras esimerkki Helsingin pörssistä. Yhtiö on kyllä lähtenyt liikkeelle tosi vauhikkaasti ja arvoakin on pystytty luomaan hienolla tavalla jo ensimetreillä, vaikka tässä 2,5 vuotta kohta on harjoitusta vietykin eteenpäin. Mutta se on pitkäjänteisesti ajattelevalle sijoittajalle ja yhtiölle kuitenkin vasta alkuvaihetta. Sitten toiseksi sarjayhdistelijän piirteitä omaavaksi yhtiöksi ehkä se Rellais voidaan nostaa tässä yhteydessä, joka sinun seurantaportfoliosta löytyy. Joo, Rellais siirtyi mulle tuossa ihan vastikään ja tavallaan miten itse näen, niin Rellaishan listautua silloin muutama vuosi sitten niin kuin tukkurina, joka sitten konsolidoi tavallaan sitä ajoneuvon jälkimarkkinan tukkukauppaa. Ja sitten tavallaan tässä listallaolon aikana mä näkisin, että ne on niin kuin lähtenyt muuntautumaan sarjayhdistelijäksi ja siellä on tavallaan tehty jo sitten tämmöinen toisen sylinterin hankinta on tämä korjaus- ja huoltoliiketoiminta. Ja sitten myös tavallaan siellä niin kuin pellin alla on tapahtunut paljon sitä ajattelutavan muutosta, eli on lähdetty sitä liiketoimintamallia muokkaamaan kohti tämmöistä sarjayhdistelijän mallia. Yksi tekijä, mikä on se, että kun on mietitty aikaisemmin siellä tukkukaupassa niitä yritysostoja, niin nyt on tavallaan avattu se koko pelikenttä, että se on se koko jälkimarkkina ja kaikki siihen kytkeytyvät liiketoiminnot, niin on niitä niin kuin vaikka tuoteliiketoiminto tai palveluliiketoimintoja. Ja tavallaan jo se muuttaa paljon sitä, että sä et mieti pelkästään niin kuin tukkukaupan konsolidoitot, vaan sä mietit sitä kokonaismarkkinaa ja kaikkia sen mahdollisuuksia, ja lähdet sieltä arvioimaan, että missä on parhaat nämä laadulliset kriteerit luoda arvoa. Et jos sä sanoit, että 2,5 vuotta Boreo on rakentanut sitä sarjayhtiön liiketoimintamallia on alussa, niin Relaisista voisi sanoa, että se on niin kuin vähän varhaisemmassa rakennusvaiheessa, mutta siellä on selkeästi niitä elementtejä. Ja sitten taas tullaan siihen, että nämä sarjayhdistelijät ja etenkin eri tavallaan erilaiset sarjayhdistelijät, nämä termit on hyvin laveita, että sitten se on niin kuin oikeastaan makukysymys, että mihin lokeroon sä haluat sen yhtiön laittaa, eikä se mun mielestä ole edes tärkeintä, että mihin lokeroon se menee, vaan ne elementit siellä yhtiössä. Ja ennen kaikkea tavallaan se, että yhtiössä sisäistetään ne ajatusmallit, mitkä on niin kuin sarjayhdistelijän liiketoimintamallilla kriittisiä, niin se tavallaan tekee susta sarjayhdistelijän. Kyllä, kyllä. Justiinsa näin, että se, mitä sanotaan olevan, ei ole tärkeää, vaan se, että mitä tehdään, on tärkeää minun mielestä. Elikkä prosessi on se, mikä ratkaisee oikeasti. Ja se, että pystyy yhtiö rakentamaan kaikki sen tai kaiken sen infrastruktuurin tai koko sen infrastruktuurin, mikä liittyy menestyvänä sarjayhdistelijänä olemiseen, niin se vaatii vain kiistatta sitä aikaa ja pitkäjänteistä suhtautumista, määrätietoista tekemistä ja sen oikean ajattelumallin omaksumista. Ja
sitten kun ja jos, tai jos ja kun nämä elementit saadaan haltuun, niin sitten on kyllä myös edellytyksiä luoda pitkällä aikavälillä huomattavaa omistaja-arvoa. Mutta se taas edellyttää sitten sitä, että sitä prosessia määrätietoisesti tai niitä alla olevia työkaluja hyödynnetään määrätietoisesti ja on toteutuskykyä sille toimintamallille. Just näin. Ja ehkä tuosta vielä tulee mieleen, että itselle, jos joku yhtiö lähtisi muuntautua sarjayhdistelijäksi ja se vuoden päästä tulisi sanomaan, että nyt me ollaan sarjayhdistelijä, niin se ei mun mielestä mene niin, koska sä et pysty tavallaan mua rakentamaan niitä kaikkia kyvykkyyksiä ja prosesseja niin nopeasti. Eli tavallaan se on mun mielestä hyvin pitkä prosessi. En nyt lähde lyömään lukkoa, että kauan se vie, ei ole mun mielestä, se ei ole tavallaan tarkoituksenomaista, mutta tavallaan kaiken sen kyvykkyyden rakentaminen, niin se on hyvin pitkäjänteistä työtä ja se vaatii paljon aikaa. Kyllä, nimenomaan. Ja se ei ole pelkästään, ehkä vähän väärinkin sanoa, että se on vain sen infrastruktuurin rakentamista niiden niin konserniprosessiin, mutta sehän on myös sen ajattelumallin omaksumisen viemistä sinne ihan liiketoimintoihin, että ymmärretään, minkälaista konsernia ollaan osaa ja miksi tehdään tiettyjä asioita, niin se on vain aikaa vievää yksinkertaisesti. Se on ehkä itsensä toistamista jo, mutta niin se vain on. Ja sen kanssa pitää olla, se pohjatyö pitää tehdä hyvin, jotta se kantaa pitkällä aikavälillä. Juurikin näin. Ja toisaalta tässä myös, tai siinä prosessin rakentamisvaiheessa rakennetaan myös sitä skaalautuvuutta, joka taas mahdollistaa sen, että sitä arvoa pystytään luomaan isommassakin kokoluokassa. Totta kai se jatkuva parantaminen tuo niitä elementtejä siihen, että ikään kuin matkan varrella siihen lisätään palasia, ja sieltä ehkä saatetaan ottaa jotain pois ja sitä koko ajan parannetaan, mutta että se pohjan joka tapauksessa täytyy olla kunnossa, että eihän kukaan omakotitaloakkaan lähde rakentamaan huonolle, epävakkaalle pohjalle. Joo, kyllä, suolle ei rakenneta. Yksi, mikä tuli tuosta mieleen, aiemmin unohdettiin käydä läpi, että tavallaan miksi se on tärkeää, että sarjayhdistelijä etenee siitä rollapista platformiksi. Kun mietitään niitä yritysostoja, mitä ne tekee, niin nehän on yleensä, no se kilpailuetu ennässä siellä ostajalla on tavallaan siellä pienemmässä kentässä, ja siellä on niin kuin selkeitä elementtejä, miksi siellä kannattaa toimia, niin jos tämä sarjayhdistelijä kasvaa isoon kokoluokkaan, sanotaan niin kuin muutaman miljardin liikevaihto, ei välttämättä ole niin iso, mutta lähdetään sieltä liikkeelle, niin tavallaan se arvon luonti pienellä yritysostolla, niin sehän on sille kokonaisuudelle huomattavasti vähemmän arvoa luova. Ja sitten taas pienelle toimijalle, jos sä ostat muutaman miljoonan liikevaihdon yhtiön, mutta sun oma liikevaihto on 50 miljoonaa, niin kyllähän sä siinä jo kohtuullisesti luot arvoa suhteessa siihen sun oman liiketoiminnan arvoon. Ja sitten taas siellä isommalla toimijalla, niin jotta tavallaan se yritysoston niin kuin rajahyöty, tai sehän ei niin kuin, se pienenee pitkässä juoksussa, kyllä. Mikä tarkoittaa sitä, että sun pitää toteuttaa lukuisia yritysostoja. Kyllä. Ja sen takia sulla pitää olla useampi sylinteri. Juuri näin. Ja sitten siellä oikeasti tosi tosi isossa päässä, ehkä pohjois-amerikkalaisista yhtiöistä puhutaan vain, niin siellähän ne yksittäiset transaktiot saattaa olla valtavan kokoisia, satoja miljoonia, saatetaan mennä yli miljardin per transaktio, niin eihän siellä pystytä enää tekemään näitä liikkeitä kaksinumeroisilla tai selvästi kaksinumeroisilla sijoitetun pääoman tuotoilla. Puhutaan minun omien lukemien perusteella tai lukemien teosten ja materiaalin perusteella tyypillisesti jostain 9-10-11 sijoitetun pääoman tuottoprosentista. Se on kuitenkin merkittävästi matalampi, mitä esimerkiksi Pore on pystynyt staattisesti käännettynä tekemään. Just näin. Ja tähän linkittyy oikeastaan niin kuin yksi iso kysymysmerkki näissä sarjayhdistelijöissä on se, että pystyykö ne oikeasti skaalautumaan isoon mittakaavaan. Ja sanotaan, että moni sarjayhdistelijä kompastuu siihen, tai ei kompastu, mutta ne jää siihen niin kuin tavallaan tiettyyn kokoluokkaan, koska sitä hommaa ei saada enää skaalautua riittävän isoksi. Mutta sitten poikkeuksiakin on, ja sä tunnet oikeastaan nämä mua paremmin, niin sä voit kertoa näistä yhtiöistä, mutta siis esimerkiksi Ruotsissakin on jo todella isoksi kasvaneita. Joo, Ruotsissa on montakin
isoksi kasvanutta. En nyt voi sanoa, että tuntisin nämäkö omat taskuni, koska en niitä seuraa. Ja toki on niitä tutkinut, mutta en tietystikään siinä määrin, missä esimerkiksi porjata. Mutta ehkä sieltä suuresta päästä niin Indutrade on oikeinkin hyvä esimerkki. Se yhtiö on pystynyt yli ajan kasvattamaan liikevaihtoa 9% keskimäärin vuodessa, puhutaan siis 12 vuoden pätkästä, ja tällä hetkellä vaihtaa yli 2 miljardia euroa samaan aikaan. Operatiivinen tuloskasvu on yli 13% per vuosi ollut, ja sijoitetun pääoman tuotto keskimäärin yli 20%. Eli puhutaan kyllä kiistatta menestyneestä, ja tämän skaalautuvuusongelman onnistuneesti ratkoneesta yhtiöstä. Ja ne liiketoiminnat on oikeinkin hyviä, tai sen perusteella, niiden yksittäisten liiketoiminten perusteella, joita on kattonut, ja noiden konsernin operatiivisten mittareiden perusteella kyllä hyviä P2P niitse liiketoimintoja, pääosin teknistä tukkukauppaa, jonkun verran myös omaa valmistavaa liiketoimintaa. Sitten toinen hyvä yhtiö, mitä on tykännyt esimerkkeinä monesti käyttää, niin on Lifco. Myös yli miljardin vaihtava, 1,7 miljardia taitaa olla aika lailla viime vuoden euroiksi käännetty liikevaihto, ja tuolla edellisen 11 vuoden pätkällä operatiivinen tuloskasvu oli keskimäärin 21%, ja liikevaihan kasvu 10%, ja sijoitetun pääoman tuottokin siellä noin 20% keskimäärin, ja arvoa luovaa kasvua lyhyesti tiivistettynä. Ja Lifco on aika mielenkiintoinen yhtiö siinä mielessä, että siinä on kolme liiketoiminta-aluetta. Yksi on Dental, sitten on Demolition and Tools, puhutaan pienkonneista, kaivinkonneista, niihin liittyvistä lisävarusteista. Siellä on muun muassa purkurobotti ja Brokki, erittäin vahva päämies omassa, että vahva toimittaja omassa itsessä. Ja sitten on Systems Solutions, eli taas täysin hyvin erilainen liiketoiminta kuin esimerkiksi Dental. Siinä on oikeastaan tosi hyvä esimerkki siitä, että miten on pystytty yli ajan menemään uusille liiketoiminta-alueille arvoa luen ja samalla riskitasoa laskien. Siinä ehkä ne kaksi suurinta ja tietyllä tapaa ehkä tunnetuinta verrokkiyhtiötä tai ruottalaista sarjayhdistelijä. Sitten on tietysti paljon siellä noin miljardissa vähän alle pyöriviä yhtiöitä. Attekki on yli miljardissa, muistaakseni, jos tarkistan vielä tuosta. 1,3 miljardia on ollut viime vuonna liikevaihto, pääosin kanssa teknistä tukkukauppaa, P2P-liiketoiminta ja korkealla sijoitetun pääoman tuotolla, ja varsinkin korkealla sijoitetun pääoman marginaalituotolla. Ja Lagercrantz, myös hyvä tunnettu yhtiö, noin 500 miljoonaa euron kokoluokassa tällä hetkellä. Ja molemmilla noilla yhtiöillä viimeisen 10 vuoden keskimääräinen operatiivinen tuloskasvu on ollut siellä yli 10%, kuten myös liikevaihan kasvu. Lagercrantzista sanoinkin jo sen transformatiivisen esimerkin siinä alkuvaiheessa, eli ovat onnistuneet liiketoimintaa muuttamaan kohonneen bruttokatteen kautta selkeästi aikaisempaa paremmaksi. Mutta noita ruottalaisia yhtiöitä on kyllä tosi paljon, ja näitä edellä mainittuja yhdistää oikeastaan kaikkia se, että ollaan useilla erilaisilla teollisuuden alueilla tosin hyvin samankaltaisissa liiketoiminnoissa. No toki Lifco on siltä selkeä poikkeus, mutta Indutrade ja Attekki ja Lagercrantz kohtuullisen samankaltaisissa, samat dynamiikat on maailmassa liiketoiminnoissa erilaisilla toimialueilla kuitenkin. Sitten onhan tuolla myös niitä yksittäisissä vertikaaleissa toimivia yhtiöitä. Fasad Gruppen on hyvä esimerkki, kohtuullisen tuore listautuja asuinrakennusten julkisivutöitä toimittava yhtiö. Niillä on järjestelytahti ollut tietysti listautumisannista saavun pääomaan ruiskeen myötä aika hurja. Viime vuonna taisivat yli 20 yritysostoa tehdä, jos oikein muistan. Se on kohtuullisen pienessä kokoluokassa vielä operoiva yhtiö liikevaihtomielessä alle 300 miljoonaa euroa, mutta tekemisen vauhti on kuitenkin aika kova. Instalko myös yksittäiseen tai yhteen kahteen vertikaaliin keskittynyt Fasad Gruppenin kaltainen toimija. Sieltä kannattaa tutustua noihin. Sieltä löytyy aika mielenkiintoisiakin yhtiöitä ja mielenkiintoisia arvonlantimahdollisuuksia sen myötä. Joo, mun mielestä niin kuin tavallaan sijoittajan perspektiivistä näissä sarjayhdistelijöissä on hienointa se, että
No, jokainen sijoittaja tietää, mitä korkoa korolle efekti tarkoittaa pitkässä juoksussa, kun tavallaan jos sijoittajan tuotot kumuloituu kaksinumeroisella luvulla pitkään, niin sun sijoituspääoma kasvaa hyvin merkittävää vauhtia, mutta tavallaan se näissä sarjayhdistelmissä on hienoa, että tavallaan jos onnistut löytää hyvän sarjayhdistelijän, mitä tuossakin tuli noita pitkän aikavälin kaksinumeroisia korkeita pääoman tuotteja, niin tavallaan nehän on ratkaissut sulle sen ongelman, että sun pitäisi löytää aina uusia sijoituskohteita, mitkä tavallaan tuottaisi korkeita tuottoa vuosittain, vaan ne allokoi sen pääoman niin, että se tuottaa. Ja se on aivan pommiin varma juttu, että jos yhtiö pystyy pitkässä juoksussa kaksinumeroista korkeita pääoman tuottoa tekemään, niin se myös näkyy siinä yhtiön arvossa. Kyllä, nimenomaan. Ehkä voisi jopa tiivistää, että sarjayhdistelijöiden omistaminen on sitä, että sinä saat tai sijoittaja saa laadukkaita liiketoimintoja, laadukkaita pieniä liiketoimintoja tietyillä kilpailuetuilla korkeilla pääomantuottoilla yhdistettynä rakenteeseen, joka mahdollistaa pääoman uudelleenallokoimisen korkealla pääomantuotolla. Eli se on tosi hyvä yhtälö pitkässä juoksussa onnistuessaan, niin kuin sinä sanoitkin hyvin. Se on hienous näissä kyllä. Kyllä. Ja sitä kautta myös todella mielenkiintoisia. Juuri näin. Miten, tuleeko sulle pohjoisamerikkalaisia sarjayhdistelijöitä mieleen? Ootko niihin tutustunut tarkemmin vielä? No, täytyy sanoa, että ei voi sanoa, että tarkasti. Tai ihan siis nimien tasolla ja niin kuin pintapuolisesti näissäkin saat varmasti jo mua edellä, mutta kyllähän niin kuin se jos mietitään sarjayhdistelijä, niin kyllä se Constellation Software on varmaan se, mikä kaikille tulee mieleen. Ja jos olet lukenut sarjayhdistelijöistä, niin on tullut vastaan. Että se on kaiketi se the sarjayhdistelijä, mitä nykymaailmassa on. Joo, justiinsa. Näin taisi jossain materiaalissa olla Constellation Software nimetty sarjayhdistelijöiden Michael Jordaniksi, mutta itse jääkiekkomiehenä se on kyllä pakko mieltää sarjayhdistelijöiden Wayne Gretzkiksi. Futismiehenä täytyy sitten sanoa, että sarjayhdistelijöiden Jari Littman. Kovia pelimiehiä kaikki, mutta Constellation Software on tosiaan varmasti se paras pohjois-amerikkalainen esimerkki. Toki Danaher, Roper, Transdigmi, myös hienoja tarinoita ja hienosti itsensä rakentaneet ja myös ajan yli toimintaansa muokanneita yhtiöitä. Tuosta Constellation Softwareista vielä sen verran, että siitä, jos haluaa sitä opiskella, niin kannattaa ehdottomasti lukea yhtiön toimitusjohtaja perustaja Mark Leonardin sijoittajakirjat, löytyy yhtiön nettisivulta. Siellä on minun mielestä hienosti kuvattu sitä työtä, minkä yhtiö on tehnyt siinä, että ne on onnistunut rakentamaan siitä toimintamallista skaalautua ja ne on pystynyt jatkamaan tuota kasvua merkittävässäkin koko luokassa. Ja se antaa uskoa kyllä siihen, että se on myös pohjoismaalaisille yhtiöille mahdollista. Pyöräähän ei sinällään tarvitse keksiä kuitenkaan uudelleen, että on tärkeää vaan välttää muiden tekemiä virheitä, toisin sanoen. Joo, se on näissä kanssa hienoa tavallaan näissä sarjayhdistelijöissä, että tavallaan näissä arvonluonti on hyvin loppupeleissä yksinkertaista, mutta se ei ole helppoa. Joo. Se on vähän niin kuin sijoittaminen. Joo. Menestynyt sijoittaminen on yksinkertaista, mutta ei se sitten helppoa. Justiinsa näin. Eikä sen piäkkään missään nimessä olla helppoa. Ei missään nimessä. Otetaanko loppukanneetit vielä, miten tiivistäisit yhteen lauseeseen sarjayhdistelijä? Tai tämän koko keskustelun, mitä ollaan tässä oikeastaan käyty? No koko keskustelu voi olla aika vaikea tiivistää. Ei lähde ehkä tältä istumalta, mutta sanotaan, että sarjayhdistelijä on yhtiö, joka luo arvoa allokoimalla pääomaa korkealla pääoman tuotolla. Kyllä, se on hyvin tiivistetty. Mä allekirjoitan tuon täysin ja jotta emme plagioinniksi, niin sanon vielä, että sarjayhdistelijöissä sijoittajat saa perintövallihauvan konvertoituna uudelleen allokointivallihauvaksi. Sekin kuulostaa oikein hyvältä. Me voitaisiin alkaa lopettelemaan tähän. Kiitos kuuntelijoille. Laittakaa kommentteja, palautetta vaikka foorumille ja jatketaan foorumilla keskustelua sarjayhdistelijöistä. Ja kiitos Petri hyvästä keskustelusta.